KK:n kotiotteluiden katsojakeskiarvo on noussut tällä kaudella lähelle 2000. Kouvolassa nouseva kiekkohuuma herättelee jo toiveita noususta SM-liigaan. Oishan se unelma. Kotikaupungin jengi saada takaisin tuonne Parasvaloihin. Jos joukkue nousee pelaamalla SM-liigaan, pitää sen lunastaa liigaosake, jonka hintaa ei ole vielä tänä vuonna julkistettu. Viime vuonna se oli 1,6 miljoonaa euroa. Me kartoitetaan tällä hetkellä muun muassa liigaosaketta ja sitten meillä on kovasti talouden kanssa tekemistä, että me saadaan hyödynnettyä tätä buumia, mikä täällä on syntymässä. KK menetti Mestiksen sarjajohtajan paikan keskiviikkona, kun se hävisi kärkiottelussa Lempäälän kisalle. Ennen tappiota joukkue kuitenkin voitti 7 perättäistä ottelua. Nyt ollaan niin kovassa kiidossa, että ei taida pysäyttäjää löytyä. Mikä sun mielestä on se syy, miksi KK on nyt niin hyvä? Kyllä se on toi yksi kaveri tuolla penkin takana. Ika saanut siihen joukkueeseen vahvuutta ja luisteluvoimaa. Pelityylin lisäksi kauden aikana on parantunut maalivahtipeli. Hävityn ottelun jälkeen ei ratkaisumiehille kuitenkaan riitä kehuja. Se oli fakta, että tänään ei se saanut rantapalloakaan kiinni. Että ihan sama mistä olisi tullut, niin aina oli pelko perseen alla, että häkkeihin heiluu. Kyllä henkisesti täytyy pystyä pelaamaan hyviä pelejä useammin kuin 4 peräkkäin. Jos valmentaja Lehkonen saa joukkueen takaisin voittojen tielle ja liigakarsintoihin, odotetaan Kouvolassa kaakkoissuomalaista yhteenottoa. No Saipa olisi varmaan se ihanne vastustaja. Saipa. No se olisi paras tietenkin, hegemoniaottelu.